Mitäs tähän pyörään tulee, niin tää on 125-tuutioinen rajapyörä ja tää on tehty ihan tätä varten, että tällä pystyy tekemään kaiken näköisiä juttuja. Siinä mä käyn näyttää tänään teille kaikille. Eli ihan alkuun vaikka pystyy, niin aika tasapainoinen pyörä tällä pysyy ihan pystyssä silleen, ettei tarvii jalkaa laittaa maahan. Siinä vaan pysyy, ei tarvii kengän pohjaa kuluttaa. Toinen on mikä, niin näillä pystyy aika jyrkässä kääntymään. Että tietysti kyllä nämä kääntösädet tälleen on iso. Tässä yrittää kääntyä, mutta sitten heti kun vähän perään heittää, niin kyllä se kummasti pienenee se kääntösäde tässä pyörän kanssa. Mahtavaa kuvaa. Sitten näissä pyörissä on kyllä tunnetusti niin hyvin tehokkaat nämä jahdot, että helpolla menee pyörät lukkoon ihan asfaltillakin. Aika hirveän hyvä pito, että voisi ihan testatakin, että kuinka hyvin se pitää se etujarru vaikka. Ja täältä kun otetaan vähän vauhtia, niin oho, kyllähän se pitää se hyvin. Verrankin näköjään nousi vähän se. En kuvaa. Kyllä se hallittua on, niin hyvinhän se toimii. Kohta se on jonkun päällä. Oho, keulakin näköjään aika kevyt tässä pyörässä. Vai teikköhän liikaa tehoa? Enpäs tiedä. On kyllä tehokas järjestelmä. Kokeillaan nyt. Onko tässä tehoa? Onhan siinä. Kyllä. Alkaa pystyykö tehoa käyttää jotenkin hyödykseen. Joo. Kyllä se pysyy keula ilmassa. Vähän katoksen alta tosta noin. Joo, hyvin pysyy keula näköjään. Noin. Mitenköhän tämmönen hyppis tämmönen pyörä? Onko tässä hyvät jousot? Mitä mä luulen? Joo, kyllä mä luulen kanssa, että on tässä hyvät jousot. Pitää ottaa kuvia. Tässä vähän kokeillaan En mä hyvää, nyt tämmöisestä pyörät ilman. Sitten kun se menee tonne, jotain järkevää. Kyllä. Tästä tulee pitkä video. Ja helposti vielä. Koko pyörä hyppii nyt. Katsotaan, miten se jos moottori vähän avittaa, niin hyppääkö se vielä korkeammin? Joo. Hyvin hyppää. Ja pitkälle. Ihanpa samalla. No. Eihän tätä ole kuitenkaan tasamalle suunniteltu ajettavaksi tätä pyörää. Mä oon tässä näitä esteitäkin, että mitenkään se mahtaa se pyörä tänne ylös nousta. Kyllä aika pelottavan näköistä on noin paikat. Saa nähdä kuinka uskaltaa, että tuli vähän turhaa tehtyä kaikki. No, tässä on aika tämmönen iso mäki, että täytyy varmaan hirveen vauhdin saada, mutta eipä tossa oikein mahdollista. Täytyisi varmaan sieltä reunaa pitkin kiihdytellä oikein tosi pitkälle. Jos vaikka tästä lähdetään kiihdyttämään. Ei, kyllä. On se aika pelottava kyllä. Pitäis vähän ehkä pidempi vauhti ottaa tohon. Pitäisköhän tänne ja vaikka vähän isompaa vaihtaa, edes kakkonen päälle. Ei nyt pelottaa, ei. On se aika korkealle, ei. Oikein tuli puvun pöksyyn keskellä mäkeä. No, ehkä oli vähän liikaa vauhtia, ettei pystynyt hallita. Jos kokeillaan vähän pienemmällä vauhdilla. Eihän se sinne yllän mitenkään. Ei noin pienellä. Voi. Mitenköhän ton kanssa nyt tekisi? Pitäisikö nyt kaikkein pienin vauhtia kokeilla? Kokeillaan ihan ylös asti. Mitä pahat? Kokeillaanko ylös asti? Joo, kokeillaan ylös asti. Eli puolella pyörä suoraan ja hyvällä tasapainolla ja kovasti kaasua, niin kyllä se ehkä menee. Kyllä, se meni. Nyt ollaan aika korkealla, että täällä pitäisikö ehkä kääntyäkin pystyyn. No, nyt ollaan opeteltu jo pompottaa, niin pienessä tilassa, niin kyllä se näköjään kääntyy. Nyt on kyllä... Mitenköhän tää toimii tää alasmeno?
Ettei tässä vaan nyt kävisi niin, että perä nousi liikaa ilmaa ja tästä lentäisi tankojen yli. No. Oho, kyllä tässä nouseekin. On tässä tehokkaat jarrut, voi että. Pakkasia. No. No nyt oli tämmöstä aika lailla tasasta, että hyvin tilaa joka paikassa. Mutta mitä sitten tehdään, kun ollaan pienellä paikalla ja kuitenkin irti maasta? Mitä sitten täytyy tehdä? Mitenkäs se olisi tää kroppilava kasan päällä? Mitenkä tommonen pystysuorantavu moottoripyörällä? Kyllä se on aika ihme, että mitenkä tommosen ylipäätänsä voi kokeilla. Pitäisikö munkin tohon rullata tuolta reunaa pitkin täysiä tuolla vaahteen? Menis vähän silloin siihen ylös. No en tiedä. Pitäisiköhän vaikka tästäkö vielä kovalla vai? Ei kyllä, ei ollut tuo hyvä idea. Täytyy ottaa vähän ehkä pidempi vauhti. Sitten rullataan ihan kevyellä ja nostetaan keuloja, ei. Ei se kyllä nousi sinne kauhean helpolla. Laittaa nyt tästä vissiin semmonen ihan tavallinen rento vauhti, että sinne saatais päästä. Ehtii jopa tekee jotain. Kokeillaan se. No ja... Oho, kyllähän se nousi. Aika ahdashan tää on ja... Eipä täällä paljon voi liikkua, mutta niin kuin näkyy, niin jalat on tapeilla. Joo. No, tuossa oli yksittäinen kasa, että mitäs sitten, jos siitä ei pääsiskään maahan takas, että pitäisikö siitä päästä jokin seuraavalle kasalle? Olisiko se mahdollista, että tuosta pystyisi liikkumaan vaikka tänne oikealle toiselle kasalle? Kyllä saattaa olla mahdollista. Kokeillaan nyt. Joo, hyvällä tasapainolla käännetään pyörä oikeaan asentoon. Kyllä. Kyllä se siirrytäänkin tosi helposti. Onneksi on hyvät jarrut pyörässä. Noin niin. Joo, sitten mitäs muuta täältä löytyy? Jaha, tässä on tämmönen pidempi silta. Toivottavasti tuosta sillalta ei tiputa. On sekin aika korkealla, ehkä jalka yllä ihan maahan, jos siitä horjahtaa. No, hyvin pääsi ainakin päälle. Kapea silta. Vaikeeta on. Mitenköhän tässä? Pystyyköhän tonne puolelle? Ei, nyt pudottiin alta. Ei siitä, se on hankala, se on kuitenkin melkoisen kapea, tää horjahtaa, niin siitä kuitenkin pudotaan. Kai se täytyy vaan reilusti hyvällä vauhdilla mennä. Oho, nyt on vähän liiankin hyvä vauhti. Olisi kyllä kevyt keula tässä, mutta nousee aika helpolla. Täytyisi ehkä vähän hallitummin. Jos me pitäisi nyt keulan maassa tällä kertaa, niin ei sitten... Oho! No, se on kyllä hankala tämän pyörän kanssa, että tosi helposti lähtee vähän käsistä tää pyörä. No, kyllä mä luulen, että se menee nyt tällä kertaa ihan molemmilla renkailla. Joo, hyvin, mutta mitäs tonne toiselle puolelle? Pääsikö toiselle kasalle? Joo, pääseehän tästä. No, nyt ollaan vähän lirissä, että nyt ollaan aika korkealle ja jalka ei kyllä yllä todellakaan tonne maahan, jos tästä yrittää. Ei ihan yllä kyllä maahan. Nyt täytyy olla tasapaino kohillaan, että tästä pääsee. Sitten kyllä täytyy keksiä jotain. Pitäisikö me hypätä tuohon seuraavalle lavalle? Vois se olla. Kokeillaan sitä. Joo, hyvin se on. Tää on kyllä helppoa roppia nää äkkiä näitä juttuja. Jaha, täällä on sitten vähän muutakin paikkaa. Tässä on 1 4 lavan tämmönen koroke. Sitten siinä on heti perään 5 lavan koroke. Olisiko se mitenkään mahdollista ajaa moottoripyörällä ylös? On se kuitenkin hirmu vähän vauhtia otettava näin. Tosi pieni tuo väli tuohon seuraavaan. Siitä ei oikeastaan yhtään saa vauhtia. Mitenköhän se onnistuu? Täytyy vähän sitä suunnitella. Eli jos tästä ottaisi hirveen vauhdin, niin saattaisi ehkä päästä. Tosiaankaan en kyllä tiedä, mutta kokeillaan. Ei. Kyllä liian vähän vauhtia tulee. Johon noin. Kokeillaan sitten paremmalla keskittymisellä ylös asti, niin eiköhän sinne mennä. Eli kovasti vaan kaasua ja tekniikka haltuun, niin kyllä se varmasti sinne hyppää. No, kokeillaan sitä. Ja hyvinhän se näköjään meni. Oho!
On se nopeasti opittavana tää. No niin, nyt tuli ongelma. Mitenkäs täällä nyt alas sitten päästään? Kuitenkin aika korkealla ja tosta kyllä mennään ihan täysin nokan kautta ympäri, jos siitä pudotaan keulaeelle. Onko kellään vinkkiä, miten tästä ajetaan alas? No, aika hiljasta on vinkit, että täytyis kyllä ite keksiä jotain. Kokeillaan nyt, että miten tää keulis täältä alas ja eturengas ilmassa. Se vois onnistuakin. Kokeillaan. Joo, hyvinhän se näin kyllä onnistua. Eikä menty nokan kautta ympäri. Vaikka sitä hänen tänne kyllä tulitte katsomaan. Kunnon kaatumisen. Eipä se mitään. En ainakaan vielä kaatunut. Jaha. On täällä sitten jotain muutakin. Tässä olisi näköjään vähän isompikin ylläri. Tässä on. Eikö se ottaa video ja ottaa sitten niinku snapshot ja niinku... Onnistuuko se? Se on varmaan helvetin iso, kun tää on... Varmaan kuinka pitkä tää on sulla jo ollut. No jos saatat videoon, niin mä katon siitä... Välillä unohdan kuvata, kun mä katon ite näin, että mä tajuan, mitä mun kamera kattoo. Okei, no katsotaan sitten mitä. Mä otan tälle. Mä luulen, että mä oon saanut muutamia hyviä. Joo. Kyllä mä luulen, että jos huolimattomasti äänillä säädetään päin pelkkää seinää. Sitä ei kukaan halua. No, en tiedä teistä. Tästä vaan varmaan. Kyllä vähän pelottaa jo tämmönen. Hirmu korkealle täytyy yrittää. Jaa, mitenköhän tästä tulee? Tästä se, hypätä mitenköhän. Aivan takarengas edellä tuonne. Mitenköhän semmonen onnistuu? No, en mä tiedä. Ehkä kuitenkin sillä, että takarengas osuisi siihen ekana. Se voisi onnistua. Kyllä, kokeillaan. Eli kovasti kaasua ja katsotaan oikein vähän silmässä. Katsotaan huolella, keskitytään, ettei vaan tehdä virheitä ja ettei kaaduta. Kovalla vauhdilla. Noniin. Ja sinne se meni. Oho. Kyllä tuo helposti menee tän pyörän kanssa. Että ei tarvi kyllä paljon mitään tehdä, niin on näköjään joka paikassa. Pitäisikö se jonnekin ennätysten kirjoihinkin kokeilla jotakin, että kun näin helppoa kertaa on. Ja tästä alas taas tästä. Oho. Se hoituu. Jaha, tossa on vielä tonne näköjään jonkunnäköinen reitti tuonne ihan ylös asti. Se on kyllä tosi korkealla. Mitenköhän semmonen onnistuu? Siellä kyllä melkein pitäisi tulla tasanteelle ja siitä ylös. Jaa. Tuo on kyllä tosi korkealla, että sieltä olisi tipun jo varmasti rahoille vastinetta. No, kokeillaan aivan ylös asti nyt tällä kertaa. Joo, välihylly onnistui hyvin, mutta nyt on vielä tää yksi kynnäri. Jaha, nyt vähän jännittää jo. Mitenköhän onnistuu? Varmaan kovasti kaasua, niin sinne menisi. Ei tässäkään kyllä vauhdilla liikaa osaa tähän kynnykseen mennä tässä. Jaa, kokeillaan nyt. Kovasti kaasua, eiköhän se mene. Kyllä! Tosi pienellä vauhdillahan se sinne nousi. Oli kyllä vaikea kynnyttää. Nyt kun kertaa ollaan täällä katolla, niin käys vähän sightseeingillä. Tässä täällä nokassa näkyy. Oho, ainakin korkealla me ollaan. Joo, en mä ehkä täältä viittis enää pudota. Nyt käy tästä pompottelutekniikkaa ehkä apuna käännöksessä. Joo, tääkin on kyllä hirveen liukas. On tää on kyllä liian liukas. Täytyy olla aika varovainen. Mitenkäs tää pyörä ei mene eteenpäin ollenkaan? Vaikka kaasua antaa, niin ei mene eteenpäin. Mitenkäs se tälleen voi mennä? Vähän enemmän kaasua. Ei. Mä voin ihan varmasti. Menihän se. On vähän ehkä huono pitää. Oho! Nyt oli kyllä aika lähellä tuokin taas kerran. Joo. Mitenkään se tämmönen menisi ihan tosi hitaalla vauhdilla ylös. Ei kyllä helpolla pääse. Ja
Oho, keula nousee jo. Kokeilla ihan ylös asti. Ei. Ja pyöräkin vielä sampo. No voi harmi. Nyt täytyy vähän sytyttää pyörä silleen, ettei jalat koske maahan, niin ei tule sitten sanomista äitillä, että kengän pohjat kuluu. No, käynnistihän se. Ei tarvinnut lisätä. No niin, nyt ihan varovasti, niin menee sopivasti. Oho, nyt mennään vähän liiankin hitaasti ja aika jyrkkää mäkeä ja perääkin nousee. Joo, onnistuttiin ihan maineella tuossa. On se hyvä, että on tässä hyvät jarrut pyörässä ja paljon voimaa, niin pääsee moneen paikkaan. Tässä on etuiskärkkä, me voidaan tässä vielä yhdellä kertaa testata, että kuinka korkealle se nousee ihan keula vaan nostamalla. Kyllä se aika korkealle nousee, että kai sillä johonkin voi nostaa sen pyörän. Kokeillaan vielä etuiskärkkä. Joo. No, nyt on näköjään etuiskarit kokeiltu, niin mitenköhän takaiskarit toimii tässä pyörässä? Mitenköhän sen voisi testata? No kai se on suoraan ajamalle. Aha. Kyllä se vähän jotenkin pomppii tuo takaiskari tossa. On tää aika pekkuli tää pyörä. Pitää kyllä ehkä seuraavaan pyörään vähän rauhallisemmat jousut laittaa, niin ei noin irtoa koko ajan. On se. Oho! Älkää etsii jo talon päälle. No mikäs tää on vessakoppi? Mites tähän asentoon päästä? No tästä on aika hankala kyllä. Aika pois päästä. Näin hypättävä taaksepäin ja rullattava. Kokeillas. Joo, hyvinhän se siitä irtos. Joo, ei kyllä ehkä kannattais seiniäkään ajella hirveästi, eikä tykkää kaikki omistajat siitä. Meillä on kans kodiseinät kyllä ihan joka toinen kuukausi saa ne uusia tapelit ja kaikki. Vähän tää pyörä ehkä pomppii seinille liikaa. No, sitä varten on tehty, että voi vähän leikkiä ja temppuilla näillä. Joo. Kokeillaan vielä tuo viimeinen. Tää iso hyppy, että onnistuuko se enää. Vähän rauhoittu nää jousut. Saadaan ihan ylösasti. Kyllä se onnistuu. Mä oon hyvin onnistunut. Jees, hyvä yleisö olitte. Kokeillaan seskin. Jees, näytätkö se vielä jotain ihan uutta? Kiitoksia.